Keli näyttää lupaavalta tänään. -3 astetta pakkasta ja aurinkoista kyllä näyttää olevan. Elikkä moro, ja mä oon Matias ja oon harrastanut frisbeegolfia 5 vuotta ja nyt ajattelin kuvata videoa sen takia, että mä ehkä aloittaisin kuvaamaan niinku frisbeegolf-vlogia eli videoblogia, ja tässä mä voisin teille kertoa, että meitsillä alkoi nyt just joululoma tänään. Kestää muutaman viikon ja päätin nyt ihan kun on aikaa kuvata, niin tehdä videoja. Tänään nyt puttaillaan niinku takapihaa puttireeniä. Korjan tässä etupihaa, niin pitäisi viedä se tonne takapihalle, että se pääsis puttailemaan paremmin, kun on enemmän tilaa. Ja, tässä mulla on 6 Brodeskuksen Spartaa, millä mä puttaan. Ja ihan oikea tämmönen discatcheri, minkä mä voitin tuolta Innovastoreilta pari vuotta sitten jostain arvonnasta. Mutta ei mitään. Mä vien nyt ton korin takapihaan, niin jatketaan sit siellä. No niin. No mä en periaatteessa siltänyt korin, kun tuohon talon nurkalle kattelin. Tässä on tämmönen hyvä pitkä suora, missä voi reenata puttia, ja tässä on tämmönen lauta, mistä mä niinku aloitan, että pitää pistää noin kaikki sisään, ja niin, että jatketaan niinku tyyliin muutaman metrin välein tonne kuuselle asti. Niin kauan puttaillaan, että kaikki menee sisään joka metristä, ja se on niinku se, miksi nyt sitä sanois. Niin se on niinku päivän tavoite, mikä niinku pitää tässä saada. Joo. Eli 6 puttia tästä laudalta ja kaikki mukiin. Sitten taas metri taaksepäin ja sama homma ja niin eteenpäin. Mä voin pistää kamera tonne kuvaan tonne korin päälle, niin nähdään sitten kuinka hyvin mulla menee tässä. No ei toi puhelin sitten pysynytkään tuolla korin päällä, niin mä etäsen vaikka tää ikkunalaudaa, niin katsotaan pysyykö se tässä. Katsotaan. Kyllä se pysyy, mutta saa nähdä näkyykö siitä mitään, mutta toivotaan parasta, että näette sentään kaikki mitä mä tässä pistän. Elikkä kaikki mukiin ja kaikki sisään ja metri taaksepäin ja niin poispäin. Tää on niinku tämmönen päivärutiini, mikä niinku pitäisi tässä, no talvikaudella niinku on aikaa puttailla päivänvalolla ja niin. Mutta aloitetaan. Joo, kaikki 6 ekalla sisään. Ei paha. No, toi vika ei sitten tahtonut mennä, mutta ei se mitään, otetaan uudestaan. Joo, elikkä homman nimi on se, että mun mielestä niinku 6 putteri on ehkä vähän liikaa tähän puttireeniin, kun siinä menee aika kauan saada noin kaikki sisään, mutta jos nyt tällä kertaa tehdään niin, että putataan vaan 4 putterilla, niin eikä se riitä. No mun mielestä riittää, en tiedä mitä sanotte, mutta mulle se on ihan sama, se on mun oma ongelma, mutta jatketaan nyt noin 4 puttereilla tuosta alusta laudalta ja niin poispäin. Että
hommat sitten jatkuu samalla lailla metri taaksepäin ja niin poispäin, mutta joo. Sovitaan vaikka näin, että laudalta 1, tästä toinen, jostain tästä 3 ja jos 3 menee, niin yritetään tätä 4. osuutta, koska tähän menee aikaa tähän kuvaamiseen, niin ei ihan tonne Kuuselaan asti jaksa mennä, niin tästä kamerasta näkee, että kori on näin kaukana, joku, olisiko 15 metriä, niin se saa riittää. Mutta joo, mä pistän kameran nyt tähän ikkunan laudalle, niin katsotaan kuinka hyvin tää etenee tää homma tässä. Aloitetaan alusta. Ja helppoa tää. Sitten jatketaan tästä kakkostasosta. Okei. Oho. Kyllä. Ja sitten 3 tasosta. Ei! Eikä. Mä niin ootin, että se meni sisään. Ja. Kyllä! Okei. Niin. Siinä on nyt 3 tasoa. Toi 3. taso on selkeästi vaikeampi, koska on kauempana. Ja kuvausaikaa ei taida enää paljon, joten ehkä se 4. vaihe jää välistä. Mutta mä lupaan, että mä kuvaan uuden puttireenin jossain kohtaa, mutta en tänään enää. Ja kiitos, että katsoitte video. Että palataan sitten ehkä sen huomenna muuten Eerolassa Valkeakoskissa toi Snowman Race osakilpailu 3. Mä ehkä saatan ottaa video sieltä ja teen ehkä sitten jonkun koostevideon YouTubeen, en välttämättä, en tiedä. En tiedä aloitaanko YouTube-uraa vielä, mutta tää on niinku kokeilua. Tää niinku frisbee golf vlogia. Ja niin. Mutta ei mitään. Palataan ensi jaksoon sitten. Se on moro!